on lupa odottaa paljon enemmän täysosumia. Kauppinen. Timosen syöttö menee suoraan Saloselle. Saloselta hyvä rystylätty Mikko Salmiolle. Virtanen menee maalin eteen. Markus Nenonen ja peli on 1-0. Nenosen 7. maali tällä kaudella. Ja se tulee kuin varkain. Aleksi Salosen pieni rystylätty keskialueella avaa tilaa Mikko Salmiolle. Ja lopulta Markus Nenonen pistää Jypin johtoon ajassa 2-11. Nenonen maalin tekijänä. Ketju kolmas lenkki Apide. Kiekko jää Riekkiselle. Masur polkee keskialueen yli, mutta syöttö jää Kermanille vähän taakse. Tilanne ei ole paitsio ja siinä on Kalpa maali. Lopulta lähellä. Tuomas Tarkki kuitenkin selvittää. Juuso Riikolalla SM-liigauran avausmaali on myös hänellä vielä tekemättä. Ja kun siinä Kalpa tarjoilee loistavan tekopaikan ensimmäisen maalin viimeistelle Markus Nenoselle, mutta tällä kertaa Antti Ore pystyy. Tomi Körköllä 58 pelattua liigaottelua, 2 maalia, 1 syöttöpiste. Kasassa jälleen kääntää Körkkö. Kiekko Kinnuselle, Riikola ja sitten on 1-1 ja Körkkö tekee maalin! Hieno ohjaus tulee Tomi Körköltä ja aika varkain Kalpa pääsee tasoittamaan ensimmäisen erän lopussa kamppailun. Körkölle 5. ottelu Kalpa paidassa ja ensimmäinen osuma ajaa maalin eteen. Riikolalta tulee hyvä passi viivasta. Erittäin kovia lukemia puolustajille. Tällä kaudellahan pari puolustajaa SM-liigassa ovat tehneet todella kovia maalimääriä. Kärppien Lasse Kukkonen, kun siinä on paikkaa tulossa Perriinille. Ore torjuu huolimattomasti Ikosen laukauksen, mutta Perriin ei saa kuitenkaan pistettyä kiekkoa pömpeliin. Virtanen voittaa aloituksen. Salonen ampuu maalin! Jonne Virtanen voittaa puhtaasti aloituksen Jukka Voutilaista vastaan. Aleksi Salonen pääsee tekemään SM-liigauraan toisen osumansa. Tämän kauden ensimmäinen tehopiste ja Jypin nelosketju onnistuu jo toistamiseen tänään. Maalintekoaika 26-30. Ei tuomarista puutuu luomaan. Riski syöttö eteenpäin. Körkkö, tekeekö toisen maalinsa jo? Ei. Siitä pitää huolen Jypin toisen maalin tekijä Aleksi Salonen. Ja pitkästä aikaa Kalpa pääsee pieneen pyöritykseen Jyp-alueelle. Lammassaari hakeeko oman ratkaisun? Pelaa vielä viivan kautta Riikolaa. Ja ohjaus tulee Joonas Riekkiseltä. Mutta Tarkki on tilanteen tasalla. Körkkö taklaa Salosta. Luoma purku jää Kauppiselle ja siinä on jälleen Körkölä paikka ja toinen maali jo Tomi Körkölle tänään. Kalpa onnistuu myös toisen erän loppuhetkillä maalin teossa. Ja Tomi Körkkö, sama mies jälleen, Voutilainen. Taakse jättö Riikolalle, nyt tulee Riikolalle tilaa, jättö Kauppinen ja hirmuinen massa ja Riikola 2-3. Marko Kauppinen, Juuso Riikola puolustaja pari tekee kyllä häikäisevän maalin. Hyvät katsojat, Juuso Riikola, ikää 20 vuotta, SM-liiga-uran ensimmäinen maali. Ja katsokaa millä tavalla. Itse jättää Kauppiselle, hiipii toiselle puolelle. Jypin Perriinin ketju on aivan sekaisin. Perrin Hubacekille, joka kääntyy kulmassa ja pelaa hyvän poikittaisyötön. Luoma Perrin! Tyhjä rysä olisi odottelemassa, mutta nopeasti sinne liukuu Antti Ore tontilleen ja niin myöskin Jeff Voss, joka tässä suurin pelastava tekijä oli lopulta. Hubacek poikittain, Luoman laukaus. Kerman. Ja maalin eteen ajamassa Kolemainen! Loistotorjunta Tarkilta tällä kertaa. Todella nopeasti kävi Janne Kolehmaisen kädet vanhanaikaisen yrityksessä. Ja edelleen paikkoja Kalpalle. Kiire tulee kotijoukkueelle. Näkyvän avaus pysähtyy Voutilaiseen ja ampuu maalin ja Kalpa tulee nappaamaan 3 pistettä. Jukka Voutilainen sinetöi punaviivalta. Kalpan voiton näkyvän syöttö katkeaa Voutilaiseen, lukemat 2-4 ajassa 59-42. Ja tämä on Jukka Voutilaiselle toinen tehopiste tänään.